Moikka vaan kaikille! Joo, pitkästä aikaa tulee Black Opsia. Mä en oo itekään tätä nyt vähän aikaa pelaillut, paitsi mä äsken kuvasin, mutta mun kone, siinä on niinku muisteni vähissä, että tää äänitysohjelma ei ottanut niitä ääniä, joten eiköhän pelata uudestaan. Mutta joo, mä haluan pelaa VMPL, koska tää on mun lempiase tällä hetkellä. Kertokaa ihmeessä, mikä on teidän lempiase, olisi kiva tietää. Aa, toi vaan kämppää tuolla jo. Wow. Aha. Kiva juttu. Mulla on oikeesti tosi vaikea niinku keskittyä pelaamiseen, kun mun pupu pyörii ihan koko ajan mun jalois. Ja se on ihan sika häiritsevää. Ja joo. Wow. Ei olisi pitänyt painaa noita mun superjuttua. Mulla on nyt jo 4-1. He. Okei. Kuole. Mä oon hyvin reilulla päällä tänään. Kyllä. Haluan vaan kaikki, että ne kuolee. Wow. Jaa, kiva hei, joo. Vitsit. Ootteko te pelannut paljon Black Opsia? Mä oon ite, tai siis mulla on nyt PS4, mä sain ostettua tän netin nyt. Sen takia mä en oo kuvannut, koska mulla ei ollut netti. Äiti. Tosi vaikea oikeesti, kun samaan aikaan puhua. Mut siis mulla ei ollut nettiä tässä ja nyt mä ajattelen, että mä haluan ostaa, koska mä katsoin Miro The Gamerin videon, missä se pelasi Black Opsia. Ja siis mun teki mieli itekin pelaa taas. Joten tässä me olemme. Hei te, siis... Siinä oli kaksi tyyppiä, he ei saanut melkein tapettua. Wow. Täällä on tyyppi. Tappoks noin sen? Moi! Mitä? Älä viiti, että sä lagaat. Sain sen vielä pistolilla. Mä en osaa oikeesti. Mä oon meidän listan ykkönen silti, hei kyllä. Ehkä mun ei pitäis niinku rynniä niin paljon, mut siis en mä tiedä, mä oon vaan tottunut siihen. Nää alkaa tulee täältä puolelta. Hylkää tänne. Ja se juoksi sinne. Sairaan nopea. Mitä tää lagaa? Ehhe. Mikä ase tolla oli? Tosta päällä olisi ollut tyyppi myös. Tai ainakin kartan mukaan. Ehkä mä nyt niin kun keskityn tähän. Wow. Seinä kiipeillään täällä. Mitä? Moi kaveri, hei. Sä juokset... For real. Mä en niinku... Mä yritän vaan tässä huitoa näillä mun jutuilla, kyllä. Okei, siinä on ollut tyyppi. Mitä? Oliks siinä tyyppi? Mitä? Nää mun jutut ei mennyt, mä vaan niinku... huidon näillä ympäriinsä, joo. Nää palkit ei oo kivoi, kun nää vaan pomppii tälleen, mutta... täältä tulee ihan kohta tyyppi. Tyyppejä. Pomppaa. Älkää viittikö. Hei oikeesti, tää ei oo reilu, että 2v2. Siis 2v1. Mä aina sanon väärin. Ja ne on samat tyypit. Jees, mä sain niistä yhden. Tällä. Tuolla oli tyyppi. Ai. Se kuoli nopee.
Älkää viittikö taas tuutte. Joo, ehkä tota... Nyt mä en... Oho. Mä vaan niinku... Saakeli. Tiri-tiri-tiin! Ei! Miksi mulla pyörii joku salkkarin tunnari päässä? Okei, tota joo. Mennään täältä. Moi! Mä vaan ilmestyin sun eteen. Wow, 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 wow. Mä tiedän, että se syntyy jonnekin tänne ja kohta se tulee täältä jostain. Okei, mennään tappaa tästä tää tyyppi. Hei, Sparrow. Ai vitsi, mua alkoi sattua mahaa ihan sikana. Ai hitsit. Tulkaa tänne. Yritän mennä mahdollisimman tähän. No, mä tiesin, että tässä on tyyppi. Tuolta toi. Nyt pistetään näitä. Aha. Hostel UAV. Kiva hei. Näkyyks mut UAV, jos mä en oo varma. Mitkä perkit mulla on? Ja, no tolle mä en ois voinut mahtaa mitään. Joo. Aha. Täällä tota... Mä oisin voinut käyttää ton mun juttu, mut... Peli vaan huutaa tuolla! Ois pitänyt käyttää tota... Oh my god, tää loppuu ihan kohta. Toivottavasti ette kuule, kun toi kilju tuolla pelaa CSGOta. Saalistetaan vikaa tappaa. Hei, nyt en vika tappaa. Nyt tää hienosti... Wuhuu! Ei juma. 28-12. Mä olin kyllä listan paras. Wuhuu. Mä olin silleen, nyt tehdään hieno tappo. Mut ei se ollutkaan niin hieno. Se näytti tossa pelissä paljon nopeammalta. Mut kun tää on hidastettu, niin se näyttää silleen... Nah. Aika lame tuuletus. Yeah.